Luonto reagoi ilmaston lämpenemiseen juuri niin kuin se reagoi. Kukaan ei tiedä, mitä tapahtuu tulevaisuudessa, jos lämpötila nousee 3 tai 5 astetta. Eikä pitäisi kokeillakaan. Me olemme se sukupolvi, jolla on kaikki tarvittavat teknologia ja osaaminen käsissään. Nyt on enää kyse siitä, miten me päätämme tehdä niillä. Energiayhtiönä meidän tehtävä on aktiivisesti etsiä uusia ratkaisuja puhtaampaan energiaan siirtymisessä. Maa- ja meriliikenteen ja teollisuuden kanssa yhteistyössä rakennettava kaasuekosysteemi on todellinen muutoksen moottori. Yksin ei pärjää kukaan. Juuri tällä hetkellä kehitys ja tekeminen luovat turvaa. Ei se, että jätetään asioita tekemättä. Jokainen päivä, kun jumiututaan vanhaan, on menetetty päivä. Jos ajattelen sitä, missä nyt mennään gasumilla ja kaasualalla, me olemme ottaneet haasteen vastaan. 3 vuodessa koko yhtiö on muuttunut. Meillä oli aiemmin yksi tuote, suljettu markkina Suomessa. Nyt maakaasun lisäksi Gasumi on Pohjoismaiden suurin nesteytetyn maakaasun ja biokaasun tuottaja. Ja joka ikinen päivä keksitään uutta.